Joo. Nyt on tullut sellille. Pitää uudet renkaat lyödä alle sitten ennen reissua, niin lähtee tuonne Merikarvialle, niin ostin tuosta uudet nakit. Nakit alle ja tuossa ne asentaja. Katsotaan, minkälaiset renkaat sieltä tullut. Onko ne miselini jonkun valmis? Kormoran, eli ne on miselini. Niillä on tuo setin hinta on 260, eikä ollut näin. Kaikki asennukset ja pelit ja pensselit tullaan siihen samma hinta sitten, että näin pois päin. Näkyi aika huonot on ollut, että se on noista renkkaa sivuista kuluttanut, kun tässä on ne aarraskulumat, mutta ne nyt on siävetty ne kohille, niin siihen on hyvä lyödä sitten uudet renkaat alle. Joo. Siellä näkee ja asentaja. Nyt on 3 minuuttia mennyt. Katsotaan, saapa alle 5 minuuttia renkaat alle. Pitäis 5 minuuttia suohatta, eiköhän ne menee. Mutta ei tässä mitään. Lyödään renkaat alle ja sitten sen jälkeen minä lähden niin tästä avovesikaave aloittamaan. Lähden yhden sillalle kallaan ja katsotaan miten se auki ja tuleeko mitään ja näin poispäin. Että siinähän tuo näkyy. Mutta tosiaan hyvä homma, että nopselli, nopari jatko toiminto, että kyllä se kun tämmönen tipahtas pois tästä kuitenkin, niin olisi iso juttu. Iso lobi kuitenkin tämmöselle huoltamolotoiminnalle, että pitää vaan nostaa tämmöselle yrittäjille hattua, että jaksaa taistella isoja ketjuja vastaan. Mutta se missä se ero nimenomaan on sitten näihin välillä, niin isojen ketjujen ja tämmöistä, niin on palavelussa, että siellä ainakin on aina saanut hyvän palvelun, että ei ole valittamista. Että aikataululla, niin vaikka kiire on ollut, niin ilmoittanutkaan ei ole mitään niin tullut, niin hyvällä aikataululla on saanut sitten niin homma, renkaat alle sun muuta. Että siitä tullut se, niin kuin se iso plus. Mutta ei mitään. Lopetellaan näihin kuvia tunnelmaa.